Minä olen Anna Valkama, asun yksin omassa kodissa kerrostalosta, saan asumistukea ja käyn palkkatöissä. Anne, mitä asuminen maksaa ja miten siihen voi saada tukea ja apua? Se, mitä asuminen maksaa, niin riippuu aika paljon siitä, että millä tavalla asuu. Onko kuinka iso asunto ja esimerkiksi, että onko se kaupungin keskustassa vai jossakin vähän syrjemmällä. Ainakin vuokra-asunnossa se vaikuttaa tosi paljon siihen, että minkä suuruinen vuokra on. Asumisessa tulee niitä kuluja, mitä yleensäkin kodissa asumiseen, eli tyypillisesti maksetaan vuokraa. Sitten joutuu maksamaan vedestä ja sähköstä vähintäänkin. Ja nykyään taitaa melkein kaikilla olla nettiliittymä, niin sitten netistä myös täytyy maksaa. Ja kotivakuutus yleensä on sellainen, mikä vaaditaan vuokra-asuntoon. Että summia on vähän vaikea sanoa, mutta sanoisin, että varmaan useimmilla ihmisillä menee 500 eurosta ehkä vähän alle 1000 euroa niin kuin yhden ihmisen asumiskulut jossakin siinä paikkeilla. Mutta kyllä siihen aika paljon rahaa menee. Et useimmilla asumisen kulut on se suurin kustannus, mitä joka kuukausi sitten täytyy huolehtia. Onneksi siihen saa kuitenkin tukea, eli Kela on se paikka, missä meillä sitten voi hakea asumistukea, joko yleistä asumistukea tai sitten on tämmöinen kuin eläkkeensaajan asumistuki olemassa. Jos on pienet tulot, niin se asumistuki kattaa tosi suuren osan asumiskuluista, että vain pieni osuus jää sitten itselle niin kuin katettavaksi niistä omista muista tuloista. Eli asumistuki on ihan rahaa, jonka Kela maksaa tilille sitä varten, että sillä voi sitten esimerkiksi sitä vuokraa kustantaa, niin sitä kautta siitä voi saada sitten ainakin niin kuin näistä virallisista palveluista tukea. Tietysti voi saada sitten semmoista tukea, että saa semmoista apua, mitä tarvii siellä kotona. Siinäkin mielessä voi tukea saada. Mitäs, kun sä oot paljon kuullut kokemusasiantuntijoiden tarinoita asumisesta, niin ootko kuullut kommentteja, että tuntuuko se kalliilta se oman kodin kustantaminen ja riittääkö rahat hyvin? Sitä en ole kuullut, mutta on kuullut sitä, että tykkäävät pelata PlayStationia ja kaipaavat sitä omaa rauhaa. Ja itsekin tiedän, että on myöskin niitä, ketkä haluaisi asua yksin omassa kodissa, pärjäisivät itsenäisesti, niin sitten jotkut asuu siellä ryhmäkodista, niin silloin se ei, mun mielestä ei ole paras ratkaisu, jos haluaa asua yksin ja pärjää tosi hiisiä kotona itsekseen, kuten minä. Joo, se on kyllä tärkeä pointti. Ehkä siinä voi auttaa senkin, kun muistaa, että se on myös rahallisesti mahdollista. Että se ryhmäkodissa asuminen ei yleensä tule ainakaan halvemmaksi kuin mitä semmoisessa ihan yksittäisessä tavallisessa asunnossa. Rahaa menee molemmissa ja molempiin voi saada sitä tukea.